Moi, mä oon Saku Eurobikerista ja tällä videolla me esittelemme Sweepin Asphalt-nahkatakkia. Asphalt-nahkatakki on varmistettu erittäin hienosta vasikan nahasta ja pinta on kulutettu erittäin tyylikkäästi. Asphalt-nahkatakin vetoketjut ovat helppotoimiset. Niissä on hyvä vetopidike, josta saa hanskatkin kädessä kiinni. Hihoissa sama asia. Erittäin helppotoimiset vetoketjut. Takki on varustettuna CE-hyväksytyillä suojilla. Irrotettavat suojat löytyvät olkapäistä, kyynärpäistä sekä selästä. Lisäksi takin helmassa on painonappitiukennus. Lisävarusteena Sweepin takkeihin on saatavana hunajakennon rintapanssari, joka asennetaan tarranauhaa vasten. Sweepin nahkatakit ja tekstiilitakit voit yhdistää vetoketjulla Sweepin tekstiilihousuihin ja nahkahousuihin. Takki on varustettu kahdella taskulla sekä rintataskulla. Kaikki vetoketjut takissa ovat tuulituettuja. Eli vetoketjujen alta löytyy nahkaläppä, joka estää tuulen pääsemisen vetoketjun läpi. Takki on varustettu myöskin irrotettavalla lämpövuorella, liivimallisella lämpövuorella, jonka irrottaminen on helppoa vetoketjun ansiosta. Lisäksi takissa on kaksi povitaskua sekä kännykkätasku johtopidikkeineen. Jokainen Sweepin nahkatakki on varustettuna hoitoohjeilla. Sweep Asphalt nahkatakki, hyvä nahkatakki moottoripyöräilystä vapaa-aikaan.